Nyt tois taas Rontille ruokaa, saatana. Raikasta ja ravitsevaa nappulaa. Oli kallista nappulaa, mutta jos nyt sitten sillä kuukaus mentäis. Niin toi 7,5 kilon säkki ihan kuukautta kestä. Käydään hakea sitten taas lisää jossain kohtaa, mutta... Ja on siellä vähän vanhaakin vielä, mutta... Vähän vaihtelua herralle. Vähän sen vaihtelua herralle, ettei nyt ihan tarvitse tota makunautintoja unohtaa. Vittu mä vituttaa nää tällaiset pompottimet täällä perkele, kun nää on nää saatana herkkuperse omakotitaloasujat saatana haluu tällaisia vitun pompottimia. Tehän siin mitään, nää tällaiset rikkaat persereijät, niin näillähän on varaa kyllä ostaa niitä iskareita, kun kuluu. Mun mielestä tällaisilla alueilla pitää osata ajaa 30-40 tai silleen turvallisesti ilman näitä saatanan pompottimia. Ja sitä paitsi uudella autolla vetää 50-60 tosta heittämällä läpi saatana ilman, että edes naksahtaa. Tai tuntuu sen kummemmin miltään. Kello on 3:30. Kello on 3:30. Mennään täältä kautta, ettei tarvitse mennä tonne vitun liikenne. Mihin tää runkkari Volvo nyt on menossa? Tonne. Osassa kyllä näyttää vilkkua, mutta kun ei oikein luottanut, että kääntyykö se nyt ihan oikeesti vai leikkiikö se vai mitä se tekee. Nyt lähdetään katsoa sitä steviaa, jos sitä olisi tarjolla tuolla liikkeessä. Kauppias hoitaa homman. Mennään katsoa, onko kauppias hoitanut homman. Onko sitä uutta steviaa tullut sinne? Sitä olisi nyt syytä löytää. Se oli niin helvetin hyvän makusta.